Moikka! Mä oon Riikka ja tää on mun neulekanava palasia arjestamme. Tänään keskiviikkona 18. päivä syyskuuta kuvaan tätä jaksoa 139. Ihana kun oot tullut kattoon tätä. Toivottavasti tykkäät ja saat ottaa inspiraatiota sun neulejuttuihin. Mä oon nyt kuvannut edellisen jakson taas viikko sitten ja mulla on tosi paljon tullut nyt valmista tässä viikon aikana. Alussa haluaisin kuitenkin mainita tämmöisen yhden uuden neulekanavan, jonka nimi on Kunhan keritään. Mä linkkaan sen tähän alle, niin kuin linkkaan kaikkia näitä muitakin asioita tästä jaksosta, niin pääsette katsoa sitä. Alussa haluan vielä kiittää kaikkia, jotka on jättänyt ihania kommentteja ja tilannut tätä kanavaa. Voi olla, että jossain vaiheessa tulee taas jonkunlaista arvontaa, joko tänne YouTubeen tai sitten tuonne mun Ravelry-ryhmään. Mä linkkaan sen mun ryhmänkin tähän alle, niin pääsette katsoa, mitä juttuja siellä on. Tervetuloa mukaan ja kerrohan kommenttia, mitä tykkäsit taas näistä mun juttuista ja tuliko inspiraatiota. Mulla on tällä kertaa valmiina kahdet sukat. Näissä toiset oli aika lailla valmiina jo silloin, kun kuvasin sen edellisen jakson. Mutta en silloin esitellyt tosiaan kun sen paijan, niin esittelen nyt sitten nämä sukat. Ja nämä sukat on tämmöiset kuin sirosukat. Löytyy Ravelrysta, maksullinen ohje. Ja näissä mulla on lankana tämmönen mun Cool Idealla värjäämä Dropsin Faberi. Ja mä käytin sen koko langan näihin sukkiin. Nämä on aloitettu tältä kärjestä ja neulottu 2,25 mm puikoilla. Sitten näissä on tämmönen vähän erilainen tämmönen tiimalasi kantapään, tapainen kantapää. Ja sitten mä tuosta kantapään jälkeen heti aloitin tuon resorin. Kun mulla oli sen verran vähän sitä lankaa, niin halusin sen käyttää sitten kokonaan näihin. Että oikeasti tämä pintaneule olisi jatkunut niin kuin täällä varressa, EC takana, ja sitten olisi tullut se resori. Näihin lankaan meni 46 grammaa, eli meni se koko kerran, mitä mulla tätä oli. Ja nämä on kokoa 40-41. Tämä onkin mun 12 pari siihen sukkalaatikkohaasteeseen, joka on nonnulla menossa tänä vuonna. Ja nää voisinkin sitten kuvata vaikka viikonloppuna uuden jakso, jossa esittelen nämä kaikki sukat, jotka mä oon siihen neulonut. Sitten noiden jälkeen heti alkoin neuloa toisia sukkia. Eli kun nonnulla on se sukkalaatikkohaaste, niin siinä on tässä kuussa haasteena sitten neulot tämmöiset sister-sukat. Eli tämäkin ohje löytyy Ravelrysta. Mä linkkaan sen tuohon alle. Nämä neulotaan varresta alkaen ja tässä on tämmönen ihana palamikkokuvio. Sitten tässä oli tämmönen kantapää. Tää on niinku hollantilainen ja sitten täällä on nämä kärkikavennukset. Ja mä jatkoin tosiaan tätä kuviota tonne kärkeä asti ja sitten silmukoin tuon kären. Ja näissä mulla oli lankana tämmöistä Arvetta Klassikkia. Tää on 210 metriä 50 grammalla ja 80 on villaa ja 20 on vahviketta. Ja tää on tuo väri 209. Ja näihin sukkiin meni tätä lankaa 57 grammaa. Ja nämä valmistui ihan 4-5 päivässä, että nämä tuli tosi nopsaa. Tää oli helppo tää kuvio tässä. Ja tän oppi äkkiä ulkoa. Ja sitten täällä oli tosiaan siliä täällä takana ja tuolla jalkapohjalla alla, niin se sen takia tuli aika nopsasti. Sitten tässä on tuo ristiin vahvistettu kantapää. Sitä en olekaan nyt vähän aikaan tehnyt, niin oli ihan kiva tehdä. 2,25 mm puikoilla neuloin tosiaan nämäkin ja lankaa meni 57 grammaa. Eli nämä on periaatteessa jo 13 sukat tänä vuonna. Saa nähdä, että jatkanko mä vaan tätä sukkalaatikkoa, että neulon niin monet sukat kuin pystyn. Ja sitten lahjoitan nämä sukat jonnekin vai miten mä teen. Mutta nyt on tosiaan valmiinistunut sitten parissa viikossa tämmöiset sukat. Nämä on kokoa 3940. Tämä on vähän pienemmät entä nämä toiset. Sitten kun mä sain nuo sukat valmiiksi,
niin mä sitten ajattelin, että mä pitäisin tehdä jonkunlaista tämmöistä vauvalahjaa. Ja semmoinen kanava kuin Vaiheikas, ja sieltä jakso 3, niin Iina on esitellyt tämmöistä myssyä, jota se oli tehnyt, ja mä sitten siitä vähän katsoin vinkkiä. Ja mä sitten neuloin tämmöisestä arvetesta, josta mä tekin aika vasta ne sukat. Ja tämä on väri 268. Ja tämmösen myssyn sain sitten aikaan. Tää on semmonen reilu puolivuotiaan koko. Eli tämä oli vähän reilu tule meidän vauvalle. Tää on autettu tästä, tää on niinku etureuna. Ja tässä on joustinta. Ja sitten täällä on tuommoista, onko tuo sitten pidennettyä elemineuletta. Ja sitten täällä takana on kavennukset. Siellä on kavennettu joka toinen kiekka 7 kohdassa. Ja sen jälkeen on neulunut tähän alalaitaan vielä tuon resorin. Ja sitten on 3 silmuka aikoorilla tehnyt nämä nauhat. Tähän meni lankaa 28 grammaa. Ja tää oli tosi tämmönen nopea projekti, että pari päivää mä tätä tekin. Mä oon tän tehnyt tässä tällä viikolla. Ja sitten kun mä sain tän valmiiksi, niin mä eilen aloitin vielä uuden. Ja sain sen tehtyä tuossa tänään luennolla. Tässä on vähän vähemmän sitten silmukoita. Ja tää on vähän pienempi. Eli tämä on semmonen ihan vauvan koko. Ja tähän on mennyt lankaa 22 grammaa. Mä teen raveryyn näistä projektin. Ja mä sinne kirjaan nuo silmukkamäärät ja semmoista suuntaan antavaa ohjetta. Tässä oli 105 silmukkaa muistaakseni, tässä oli 109. Ja kummassakin on täällä pyöriät tuo kavennukset tuolla takana. Tosi kiva projekti. Ja sitten kun pystyi kokeilemaan tuolle meidän vauvalle, niin osasi mallatakin, että miten tästä tulee sopiva. Ja tässä olikin tämä sama lanka, mikä oli näissä systersukissa, kun sitä jäi siitä yli. Ja mä katsoin, että mä vielä toisen tämmöisen viheren myssyn saisin tehty, että sitä lankaa on sen verran jäljellä. Tämmöisiä töitä on neulunut tässä viikon aikana. Ja sitten mulla on vielä tuo yksi keskeeräinen. Taisin unohtaa mainita, että nämä on tehty 2,5 mm puikoilla. Mutta mulla on tosiaan yksi tämmöinen keskeeräinen työ. Ja tääkin on palamikkoa. Tää on Sari Nordlundin malli ku Mellon panta. Ja mä oon saanut Sarilta tämän ohjelahajaksi. Eli tää on tämmönen ihana palamikkopanta. Ja tämä on maksullinen ohjeraverysä. Ja lopputulos on sille, että sinne eestä voi tehdä tämän kierteen. Tää neulotaan siis pyöränä. Ja tähän tulee tätä palamikkoa niin koko matkalle. Mulla on lankana tämä neulinetti kahvila Pirjo Liisasta saatu tämmönen konseppaikkatian kasvuul lanka. Täällä on vähän tietoja tuosta langasta. Eli tässä on 70 villaa, 25 polyamidia ja 5 on kasmiria. Ja tää on mun mielestä ihan tosi mukava lankaneulua. Tää on semmoista pehmiää. Ainut vähän ehkä semmonen vika tai no, oli kuitenkin se, että kun mä luin näitä silmukoita ja mulla ei alussa riittänyt lanka, että se loppui tätä luomisesta kesken, niin sitten kun mä neuloin niitä uudelleen, niin se katkesi parikin kertaa se lanka. Eli kun tätä purkaa, niin tämä sitten ainakin mulla katkeili. Mutta ei ole sitten neuloissa katkeillut. Tässä on vähän työlämpi tämä palamikkokuvio, entä näissä sukissa, että joutuu keskittyä enemmän. Mutta näissäkin oppii sen tietyn rytmin, kun tätä neuloa. Mulla on tässä 3 mm puikot. Ja tää on nyt mun ainut keskeeräinen tällä kertaa. Tää langan sain tosiaan sieltä Vaasasta. Siellä neulon Vaasa-tapahtumasta. Ja muita juttuja mulla ei sitten olekaan kesken. Voi olla, että mä vielä testaan neuloa jonkun tämmösen myssyn. Ja sitten katsotaan, mitä mä seuraavaan jaksoon keksinyt muuta tehdä. Tosi mukava, kun sä katsoit tän jakson. Ja mä kuvaan sitten viikonloppuna sen sukkalaatikkojakson, joten tuppa kattoo sitten sekin. Ihanaa syyskuuta ja mukavia neulehetkiä. Moikka!